Hän ei suostu istumaan tällaisella tavallisella kovalla tuolilla, vaan hän haluaa nimenomaan pehmeän englantilaistyylisen kukkaistuolin. No tuoli on siinä. Sitten hän sanoi, että hän haluaa tupakoida ohjelman aikana. No tossa on tuhkis. Mä olen yleensä hyvin joustamaton isäntä, mutta tämä on jotenkin erikoistapaus, koska minun vieraani kuoli muutaman viikon sitten. Juise Leskinen, ole hyvä. Saku. No joo, maailmankirjat sekaisin, kun Juise on kuollut, mutta Elvis elää. Näin se on. Yksi kaveri ihmetteli tossa, että miten mä voin tänään painaa 37 kiloa, kun mut eilen jo kuopattiin. Niin joo. Mihin sä kuolit muuten? Maksasyöpään. Mitähän kaikkea nyt oli? Maha haava, joo. Impotenssi. Eihän siihen kuole. Minä kuolen. Mut siis maksa. Maksa se, mutta ei se ollut syöpä, enkä mä sitten lopullisesti kuollutkaan näköjään. Mä sain lääkäriltä elintodistuksen. Joo. Mut se sairas, siis maksa oli se, joka meni? Maksa? Ei se mennyt, se kävi jossain. Missä se kävi? Tää on yksin sisätautiosasto. Niin. Sulla on siis maksakirroosi? Maksakirroosi. Joo, joka tarkoittaa mitä käytännössä? Maksa on niinku semmonen vanha kanto, että se on imennyt niin paljon vettä, ettei sitä enää mene läpi mitään. Joo. Siis kanto on imennyt vettä, ei mun maksa. Entäs ne muut elimet siellä, munuaiset ja munuaiset, aivot? Aivan tuliterät. Munuaiset on niinku, jos sä ajat Volgan louhikkoon, niin se kauris säilyy. Munuaiset ei oo mitään. Se on muuten laihtunut, tiedät sä? En mä oo huomannut. Sä oot laihtunut. Joo, kyllä, mä en lehtiä lukenut viimeä. 25 kiloa. Ihan totta. Joo. Niin paljon läskiä oli? Ei se ollut läskiä, oli vettä. Musta ei ollut läskiä niin paljon, että sais voileipäkeksin piiloon. Ihan totta. Joo. Sillä on vettä, joka... Vettä. Et sä paitsi paino on pudonnut vähemmän kuin esimerkiksi Reijo Käkelältä. Niin on. Miten nopeasti se paino putosi? Parhaana vuorokautena 9,5 kiloa. Tai 9,5 litraa. Niin sama asia, jos se on niin kuin 24 Karjalaa kori ja pullo mukaan luettu. Miten tämä liittyy työhön? Koska mun käsittääkseni viina ja työ sinun tapauksessa siis liittyvät hyvin tiivisti yhteen. Liittyivät. Liittyivät. Joo. Ei enää. No ei nyt oikein tee mieli. Niin, ja sitten paitsi jos sä juot nyt, niin sä siis kuolet. Nyt ei tee mieli tehdä työtä. Aha, mä ymmärsin heti väärin. Onko se niin, että sä et voi koskaan juoda enää? Ei. Mä lääkäriltä kysyin, että dokaaminen on nyt sitten loppu. Että onko? On. Onko se niinku forever? Forever, se sanoo. Siis suomeksi ikuisesti. Ikuisesti. Sano, että niin on, kyllähän tässä kiintiö on täynnä, mutta joskus voisi olla kiva niin kuin juoda ystävän seurassa pullo viiniä kynttilän vallassa. Tai kun tulee kultalevyä, niin juoda pullo sampanjaa, eli se on noin 18 pulloa vuodessa.
Ja lääkäri, no juo, eihän se ole mitään dokaamista. Mutta, oot sä alkoholisti? Kai mä jonkin asteinen on. No mut jos oot alkoholisti, ei oo sellaista asiaa kuin kohtuullista juomista, vaan jos sä juot sen pullon viiniä kynttilän valossa, niin se on putken alku. Ei oo. Eikö? Ei. En mä tiedä säästä mitään, mutta ei, kerro, mähän lopetin nyt ennen kuin mä tulin tosi kipeäksi. Ja sen takia se tuli kipeäksi, että se lopit. Niin, no kyllä nyt siemen oli tietysti. Mähän olin hirveässä aliravitsemustilassa. Mutta mä olin niinku etiopialaiset lapset, tiedätkö, että niillä kasvaa maha. Kun ei ole valkuaisainetta tarpeeksi. Niin et sä viitsinyt tuohon syödä vai? En mä muistanut ja en viitsinyt ja sitten enää osannutkaan. Niin. Ja sen takia oli niin vähän läskiä. Sen takia oli. Mulla on hirveän hyvät kolesteroliarvot, siis niinku aivan huippu. Joo, ja sydän toimii ja verenpaine on ihan okei, mutta lihaksi esimerkiksi ei ole missään. Sen takia mä haluan pehmeän tuolin, kun persetti on kuin korppu. No niin. Jos mä osaan muodostaa tämän kysymyksen, niin kuinka... Sä voit kysyä englanniksi vain jos... Ei, mutta ne ei tajua, enkä minäkään tajua silloin. Kuinka taiteilija leskinen tai ihminen leskinen suhtautuu omaan ruumiiseensa? Onko ruumis oikea sana suomeksi? Näissä olosuhteissa ilmeisesti joo. Eikö se ole kuollut? Eikö ruumis ole nimenomaan kuollut? Joo. Onko se, mikä se on? Keho? Ei, keho. Mä luulen, että se on niinku keikkabussi, että siinä kuljetellaan kaikenlaista roinaa mukana. Niin, sulla on semmoinen käsitys? Joo. Että sä oot niinku kuski, joka istuu siinä ja... Ei, nyt sä kysyit suomalaisen muusikon. Aha. Siinä tapauksessa. Niin. Kyllä eihän meillä kellään periaatteessa hirveän huono kunto. En mä ikinä ollut kipeä silloin, kun mä kävin keikoilla. Kun mä lakkasin käymästä keikoilla, niin heti. Olit sä juovuksessa koko ajan keikoilla? Mä oikeastaan olin juovuksessa helvetin harvoin. Mut koko ajan mä join. Mä tiedän, kato, kun suomalaiset on tottunut siihen, että ne juo lauantaina tai perjantai-iltana, ehkä lauantaina ja sunnuntaina ihan vähän, mutta sitten maanantaina ei missään tapauksessa enää, mutta ei mulla ollut mitään sunnuntaita tai maanantaita, kaikki samanlaisia päiviä. Niin. Mutta en mä niinku juurikaan, ihan muutaman kerran noin 1500 keikasta, niin saa sanoa, että olin juovuksessa. Mutta olit sä niin kuin pikkusen kaasussa ihan koko ajan aamusti? Eihän mä ollut normaali saatana, eli mä ollut vähän kaasussa. Eli sä oot niitä ihmisiä, tai olit niitä ihmisiä, jotka ovat niin kuin juovuksissa selvinpäin tavallaan? Tavallaan joo. Oliko sulla krapula koskaan? Ei. Sulla ei ollut krapula aamulla? Ei edes silloin, kun mä olin sairaalassa tämän taudin takia. Anteeksi, mun täytyy nyt kysyä tätä. Siis et koskaan ottanut krapularyppää? En mä ehti. Eli joka päivä terveenä miehenä, tavallaan selvänä miehenä, joo, päätit juoda? Kyllä joo. Miksi runoilija, miksi taiteilija juo? Sano se. Toi tietysti voisi runoilijan romantiikkaa käyttää. Haluatko käyttää sitä romantiikkaa? On pakko. Luonnonvoimat ei kestä maailmaa. Niin. Se on helvetin vissiin totuus, kun tietyllä lailla herkempi toi hermostorakenne. Niin kuin kaikki on vähän ikään kuin helpompaa, niin kuin tämmöiset heikoilla jäillä kävelemiset ja muut. Kaikkea pitää kokeilla. Sitten tämmöistä tiettyä uhmamieltä vielä näin nuorella iällä, että kattonpa saatana. Sitten mä kattoin. Mitä neuvoa antaisit muille nuorille hurjapäisille taiteilijoille, jotka melkein juovat yhtä paljon? Haluatko saarnata, että lopettakaa nyt? Äläkää vaan lopettako, jumalata, Suomen alkoholipolitiikka menee aivan päälailla. Mutta sitten saa maksakirroosi. No en mä tiedä. En mä ollut kipeä hetkeäkään. En nyt särkenyt mitään paikkaa. Mut sähän melkein kuolit. Tai sä kuolitkin. Koska niin. Noiman sanoi konsertissa, että hänen hyvä ystävänsä Juise Leskinen on kuollut ja kaikki lapset nosti sykkärit ylös ja oli 2 minuuttia hiljaa sieltä. Joo, polttohauta. Niin.
Mut siis sä et oo pakenut minkäänlaista kosmista yksinäisyyttä tai etsinyt toista tasoa tai mitään sellaista? En mä tee kyllä kai, ne on vähän kaikkea. Ahaa. Jos halutaan olla tällainen runoilija. Se oli niin mukavaa, kun asui Alko yläkerrassa. Joo joo. Mut se oli ainakin osittain sitten tämän arkitason hukuttamista. Ei se ollut mitään arkitason hukuttamista, kun se oli arkitasoa. Se oli vaan tapa elää. Se oli vaan tapa elää. No uskotko juopottelun jälkeiseen työhön? Eli nyt kun juopottelu loppui, niin pystytkö tekemään työtä samalla tavalla? No kyllä mä nyt suunnilleen samalla tavalla teen, paitsi että mä en ole kertonut kellekään mitä mä teen. Eli se alue puuttuu nyt. Niin, joo, en mä otettu. Eli mä en mene keikoille. Se on ollut tähän mennessä se osa, jota ihmiset tulee siksi työksi. Ja. Mutta eihän se ole. Se on vaan niinku näyteikkuna. Ja. Työ tapahtuu ihan muualla. Entäs tämä julkisuuspuoli, joka sun tapauksessasi on vähän vaikea erota siitä työnteosta? Ne on melkein yhtä ja sama. Ei sitä ole vaikeaa. Nyt jossain iltapäivälehdessä, en muista missä niistä kahdesta, oli, että minä palaan julkisuuteen, en tosin keikoille, mutta teen levyjä, kirjoitan kirjaa, kirjoitan näytelmiä, sävellän, teen tekstiä tällä. Sitähän mä oon tehnyt ikäni saatana. Eikä se julkista ole edelleenkään. Sitä mä teen sairaalassakin. Mutta eikö julkisuus ole sun kohdalla mennyt vähän överiksi nyt? Nyt se on mennyt aina överiksi. Mä ymmärrän, mikä musta niinku, paitsi ne levyt ja ne kirjat ja ne näytelmät, olisi niinku niin mielenkiintoista, että pitäisi penkoa. Ei sillä tyydytetä edes ihmisten sairaaloista uteliaisuutta. Mä ajattelen sellaista, että susta on tullut semmoinen myytti melkein, joka ei välttämättä liity ollenkaan siihen, mitä sä teet. Niin, vähän niin kuin Sulo Aittonen. Mulla oli kyllä toinen nimi mielessä, mulla oli John Lennon mielessä. Jonkinlainen John Lennon-ilmiö. Onkohan Suomessa jossain joku Mark Chapman odottamassa sua? No, niitä on kyllä varmaan rekka lasteittain tuolla pitkin. Et sä pelkää? Pelkää. Mitä sä teet? Pelkää. Onko mitään koskaan tapahtunut edes? No yritetty on. Ampua. Et halua... Kyllä mä ymmärrän, mä menin sanottomaksi vaan. Mutta sä et halua puhua siitä vai? No en mä oikeastaan mitään yksityiskohtia, koska tuolla todennäköisesti, että tossa missä se oli, istuu joku, joka saa päähänsä. Ai niin, se oli sillä hetkinen, minä käyn kokeilemassa. Silloin sit meinattiin tehdä iso juttu, mutta mä ei jumalauta missään tapauksessa. Yeah. Se on muutenkin ihan yhtä helvettiä. Viime yönä 00:30 ja 01:30 kävi joku idiotilauma ovella. Ne ei edes tiennyt, mihin ne tuli. Ne kysyi, että onks tää se talo. Ja. Sitten ne halus nimmari. Ja. Mä potkin niitä portaita alle, painukaa vittu. Ja. Eihän ne mihinkään lähtenyt. Mulla kaljapullon korkea koko piha täynnä. Ne vaan istu siellä ja dokaili ja hoilas jotain typerää. Keskiolutta vielä mun pihalla. Noniin, en mä keksi parempaa paikkaa nyt mainoskatkoon kuin se. Odotetaan vähän mainoksia. Kiitos. Tervetuloa takaisin. Istutaan täällä Juisen kanssa ja puhuttiin äsken lähinnä Juisesta. Juise ei laula tänään, mutta meillä on kyllä laulaja, joka laulaa hyvin suomalaisen laulun suomeksi. Hän on erittäin suosittu ja erittäin suomalainen laulaja. Ole hyvä! Lapsuomen älös päästä muita, sä maahas ihanaa.
joka jätkä melkein kuin iso talon Antti. Ellei puhe auta, niin puukko jumalauta. Täällä sulos muija on yössä kuutamolla, ja ellei tyyli muutu, niin sitten haulikolla. Perhe Riinan tulos on täällä ilman ulos. Huonoja joka latupelle, joita viidakossa on grillannut helle. Tämä on suomalaisten, ryynästen ja horttanaisten. Yhtä juntipäätä ja täällä on kuin kansaa. Se pysyy kanssa seissyt on aina rajallansa. Antiin loppuun asti on pantu saatanasti. Tässä maassa aina on pistetty vanhanttiin. Kun sulhanenkin huuteen on pistetty vanhanttiin. Viinan pitää haistaa, kun se on suomalaista. Tämä on suomalaisten, ryynästen ja horttanaisten. Ryynästen ja hoittanaisten. Ulos muuta huonoja joka lakupelle, joita viidakossa on grillannut helle. Ja maa on suomalaisten, ryynästen ja hoittanaisten. Ulos muuta huonoja joka lakupelle, joita viidakossa on grillannut helle. Ja maa on suomalaisten, ryynästen ja hoittanaisten. Ulos muuta huonoja joka lakupelle, joita viidakossa on grillannut helle. Suomalaisten, ryynäsen ja hoitanaisten. Älyttömän paljon kiitoksia. Terve, tuu istuun. Tervetuloa. Paro Juise. Ensin Juise. No niin, ja sitten sinulle. Istu nyt. Kiva nähdä sua. Sovitaanko näin ensin taiteilijat ja sitten vasta epätaiteilijat? No selvä, no niin. Laitetaan sulle mikrofoni, nyt vasta kuuluu sun repliikki. Joo, nyt. No niin. Joo, mun piti sanoa, että kiva nähdä sua selvinpäin. Mistä tiedät, että se on selvinpäin? Mistä se näkyy? Ei, kun minä oon. Ai juu. Tässä se ero oli just ihan. Joo. Tää mies on niin älyttömän suosittu, että mä oon joutunut hankimaan sulle helikopteriin, jotta sä pääsisit seuraavalle keikalle tänne jälkeen. Helikopteri lentää sinne taloon. Joo, se... Näin se tuota... No ei se ensimmäinen kerta kyllä, mä 60-luvullakin ja 70-luvulla lentelin. Niin, mutta... Läkkyt-pätkyt koneella. Mutta tää uusi tuleminen on sikäli ihmeellistä, että sitä ei markkinoitu oikeastaan, se vaan tapahtui. Oli niin sanotusti sosiaalinen tilaus, eiks niin? Joo, mutta nythän on tilanne on aina se, että kun tehdään... Kun me ollaan tehty näitä aina, niin eihän me ole tietty 60-luvullakaan meneekö ne, eikä 70-luvulla meneekö, eikä 80-luvulla. Mm. Nimittäin kyllähän sinunkin nyt tässä maailman ihmisenä tietää se, että ei etukäteen silloin kun tehdään levyä, niin ei kukaan voi sanoa meneekö vai ei. Ei voi sanoa etukäteen varmaan, mutta pystyisi sanomaan... Niin kuin ihmiset... Joko omaksuu. Pystytkö sanomaan jälkikäteen, minkä takia sä oot niin mielestäni suosittanut? Sen tiedä. En pysty analysoimaan itseäni. Tietääks yhdessä? Sosiaalinen tilaus. Aha, sulla on nyt on huono selitys. Mutta mihinkä tilanteeseen siis? Onko se joku... Jos mä tarjoan, niin tää voi olla väärin, mutta mä tarjoan tällaista, että maassa, jossa poliitikot valehtelee kilpaa ja tiedotusvälineet vaikenee kilpaa, niin totta kai rakastetaan miestä, joka puhuu asiat niin kuin ne on. Niin uskaltaa rehellisesti sanoa. Tai näkee, sanotaan sen paskapuheen. Siis ei ihmiset ole tyhmiä, siis tästähän on kysymys. Hmm. No kyllä mutta, ne aika tyhmiä. No ei, siis ei ihmiset, mutta poliitikot on. Mä kääntäisin tämän näin päin. Siis sun yleisöltä ei ole tyhmiä ainakaan. No, ei varmasti joo. Ole. Koska ne älyää, mistä on kysymys. Joo, Hitler täytti just 100 vuotta. No se on ihan toinen juttu taas. Joo. Joo.
Joo, Stalinkin täytti jotain joskus. Niin, mutta sehän on kuollut. No onhan Aatukin mennyt jo. Mun täytyy pyytää anteeksi, mä en ole koskaan käynyt sun keikoissa, eikä en ole nähnyt sua laulavan. No lähden mukaan. Mun täytyy tehdä tää show loppuun ensin, mutta joo, mä tulen joskus. Mua kiinnostaa sellainen asia kuin, että laulaako yleisö mukana? Kyllä laulaa, joo. Ne tulee mukaan? Joo, ne täytyy sanoa, että he osaa melkein kaikki sen ulkoa, ne kappaleet, mitä mä laulan. Eli sä tavallaan puet sanoihin niiden omat tunteet, joten ne ei muuten saisi ulos. Niin aivan. Siis mä käsittäisin sen niin, että on semmoisia asioita, jotka he haluaisivat purkaa, mutta he eivät uskalla. Mutta kun mä olen niin kuin välittäjä siinä, niin silloin he pääsevät rentoutumaan, sitten he uskaltavat minun kanssa ne. Sä olet niin kuin esilaulajana. Esilaulaja, niin kuin sanotaan jo. Niin. Hovinarrina. Sitten mä oon lukenut vissiin Hesarin kuukausiliitteestä jostain, että ne tarjoaa sulle viinaa myöskin. Joo, kyllä. Ne tyrkyttää sulle viinaa. Kyllä. Miksi? No, he ehkä samaistavat minut siihen, että mä myös ottaisin. Ja totta kai ihan, enhän minä nyt voi, jos kaveri tarjoaa, niin jos sinäkin tarjoat mulle, niin minä kieltäytyn. Eli sä oot myöskin esijuoja. No, sovitaan näin, että myös joo. Tästä on kerrottu sellainen ero, että sitä mä oon ihmettellyt, miksi et sä oot koskaan mulle tarjonnut. Me tavattiin vasta ensimmäisen kerran. Ensimmäisen kerran, niin me tavattiin jo tunti sitten. Hei! Tässä on nyt joutunut olemaan tunnin kuivin suikun kavereita. Minä vanhana juoppuna heti löysin satana kaksi laatikollista sherryä pöydän alta. Ja minä vielä vanhempana juoppuna en löytänyt mitään. No, sulla on kaihileikkaus takana. Joo, niin asettu siihen. Sulla, Juese, sulla meni maksa, mutta kaikki muu kesti. Pää kesti, sulla oli ilmeisesti... No en päästä, en ole ihan varma. Mutta sulla oli ilmeisesti alun perin niin paljon aivosoluja, että niitä riittää kuitenkin. Niitä on, joo. Joo. Niitä jääkin vielä tonne... Allekin vielä tuonne varmaan. Jaha, nyt rupee, joo. Okei. Okay. Joo, ei... Tuolla tää sitten. Joo. Joo, nyt rupes paranemaan tämä homma. Huomattavasti. Miten niin? Nimittäin mehän kaikki tiedetään se, että loppujen lopuksi, niin kuin varmasti yleisökin tietää, että minähän en ole kyllä koskaan elämässäni juonut vielä mitään, käyttänyt niin kuin dokannut, siis näitä tämmöisiä alkoholijuomia, mutta kerta se on ensimmäinen. Mutta minäpäs maistan ja sanon teille kohta, että onko tämä hyvää vai ei. Mä kerron yhden tarinan tähän väliin. Mä kävin Ei tää niin kauhean pahaa muuten ollut, kun taidanpa ottaa toisetkin vielä. Minä voin todistaa, Irvin ei ole koskaan juonut. Minä kävin moikkaamassa häntä 75. Mutta nyt join. Uuden vuoden aattona, siis 76 vuoden aattona. Veltto Virtasen kanssa ja sulla oli kossua pakastimessa ja se oli niin jäässä, että sä söit sitä lusikalla. No eihän sä voi juoda silloin. Irvin, siis sulla on rautaset sisäkalut, koska ne kesti tämän, siis tämän koskiksen. No, se voi olla jonkun syöminen. Tyyppinen lääketieteellinen ihme sitten. Joo, mutta on... jonkinlainen vaikutus sillä on ollut. Ehkä. Vaikea sanoa. Esimerkiksi et sävellä enää. Ennen vanhassa sä sävelsit omia biisiä. Minähän sävelän koko ajan. Mä voin nytkin säveltä jonkun biisi, jos sä haluat. Aha. Mutta siis tässä viimeisessä levyssä kasvua... No niin, ne on nyt mitä teknillisiä asioita sitten. No, mutta... Aha, joo. Mutta tiimissä tehdään. Tiimityönä tehdään ja halusin nimenomaan. Mutta se ei aiheuta sulle mitään siis valtuisen paperin kammoa. Ei mitään ongelmia, koska minä olen tiimissä mukana ja minähän ne loppujen lopuksi päätän. Oletko koskaan kuullut Veksi Salmesta, joka tekee sanoja? Mä kerran lyötiin turpiin toisemme 4-vuotiaana tuolla kadulla. Pystyt olemaan rauhallinen, jos mä otan sen mukaan nyt. Veksi! No, otetaan Veksi, kauhean apuun! Meillä on ihan oikein järjestys nyt. Tervetuloa. Joo. Selvä. Istu siihen, ole hyvä. Istu siinä. Silvo Blair.
Tämä on siis se sanottaja, joka loppujen lopuksi pukee... Mä kuulin noista kalloista, että hänellä on rautaset sisäkalut, ei sillä ole kuin yksi kallo. Mut se on sitä rautasempi. Vapaa-asennossa, hyvin pieni, mutta ei juhla-asento on eri juttu. Sinähän olet se mies loppujen lopuksi, Veksi, joka niin sanotusti pukee sanoihin kansan syvät tunteet ja niin edelleen. Sitä mä en tiedä, mitä tunteita ne on, mutta yrittänyt, että renttua pitää niin kuin keikoilla. Niin. No tota... Sä ootko helikopterin kuskilla? En mä sitä, mä yleensä kyydissä, hei. Mä haluaisin palata tietysti tähän Mutakuono-lauluun, jonka Irvin lauloi. Niin tota, onko se kauhean laskelmoitu homma, että sä lasket, että no niin, nyt on paljon rotuvihaa tässä maassa, mä pystyn tekemään laulun siitä. Lähinnä se, kun mä lähdin sitä tekemään, niin mua ärsytti suomalaisten suhtautuminen ulkomaalaisiin. Ja nyt jälkeenpäin ajatellen, niin se olisi voinut jättää tekemättäkin, koska puoli Suomen kansa on ymmärtänyt sen väärin, ikävä kyllä. Niin, Irvin tässä juuri sanoi, että ei ihmiset ole tyhmiä. Ei, niin joo, mä sanoisin tähän yhden asian väliin. Siis kuitenkin suurin osa suomalaisista on... sitä mieltä, siis Suomen kansasta on sitä mieltä, että tuota, ei he tykkää siitä, kuitenkaan siis siitä mä tarkoitan sitä, että tuodaan tänne ja heille annetaan heti asunnot ja annetaan kaikki heti valmiiksi tohon. Suomalaisahan on asunnot. Suomalaisahan on asunnot, älä höpötä, on hiljaa, on tyhmä. Saadaan, nimittäin he ovat sitä mieltä, että ensin täytyy laittaa suomalaisten asiat kuntoon. Juu, Sulo sanoi kaiken tämän ajan uuden tavan. Mulla, että mä oon sun kaveris. Toi ei pidä paikkaan. Ei pidä. Ei suomalaiset vastusta ulkomaalaisia. Suuri osa suomalaisista ei edes tiedä, mitä ne on. Samaa mieltä. Jumalauta, he eivät hyväksy. Anna mä kerron taas. Joo, kerro vaan, mutta sitten tuon asian Veksille. Juuri, hei. Niin, siis he eivät hyväksy sitä, että heillä ei ole työtä, heillä ei ole asuntoa. Ja heti kun joku... niin sanottu muuta kuin tulee tänne, niin se saa heti, millä perusteella tosta, kun se marssii rajan yli, niin se saa heti luukun ja läpän. Ja... No joo, Aittoniemi on sanonut, että sä olit keikalla, sä et nähnyt sitä, mutta tää on käyty. Joo, mä en ole nähnyt mitään semmosia, mutta mä puhun siitä, kun minä kierrän keikoilla. Mä tiedän, mulla on tärkeä kysymys me. Veksille nyt. Veksi on fiksu mies. Veksi, miten... Niin omasta ja äitinsä mielestä. Miten äiti ei käytä enää mitään, se on miten sä oot voinut uskoa vakavasti, että suomalaisille riittää ironian taju, että ne tajuaa, että sä tarkoitat... Aina se toivoo, että tämäkin kansa joskus sivistyisi ja olisi normaali ihmisen taso. Kyllä he sen tajuvat, kun he kuuntelevat sitä kuukauden. Mutta sehän on jo kidutusta, jos ne pannaan kuuntelemaan sun laulua kuukauden. No se on totta kyllä, joo. Se selvästi kadut siitä laulua. Joo, koska jos se aiheuttaa ihmisissä semmoista, että ne todella niin kun suhtautuu vielä negatiivisemmin ulkomaalaisiin, niin se on tietysti ikävä asia. Ei, tässä on semmoinen kysymys, että suomalaiset niin kuin pelkää, että kun tänne tulee Vietnamista hitsaajia, niin sitten niin Wärtsilällä ei ole enää suomalaisille hitsaajille töitä. Tästä oli kysymys. Ja suomalaiset ravintolamuusikot pelkää, että kun Puolasta tulee ravintolamuusikot, niin suomalaisille ravintolamuusikolle ei ole töitä. Joo. Paskan vitu, tehän täällä niin suomalainen ravintolamuusikko samanlainen kuin suomalainen appelsiini. Joo. Aivan. No niin. No mä toteuttaisin tähän. Että jos suomalainen on parempi, niin tervetuloa. Okei. Okay. No mä otan sä pääsit yhden... ulkomaan, sä oot tehnyt tänne ravintoloita lisää. Mä otan yhden esimerkin 60-luvulta, joka oli semmoinen kappale, kun tehtiin työmiehen lauantai. 5 saunaa ja 6 putkaa. Okei, työmiehen tikkas sitä helvetisti. Ja nyt ne vietnamilaiset vie ne putkat. Ei, älä nyt sekoita, vaan tuota, siis liitot ja muut ei tykännyt. Ei ne duunarit siitä ollut pahoillaan, siitä biisistä. No me äiti nekin neekeri, meillä niin naapurissa sun neekeri ja meillä eli tää äiti oli kylässä, anna mäkin sanon, mäkään en oo juovut sitä. Samanlainen tota... niin, äiti juttu, katteli että... ulos, tekisin jotain, se oli tosiaan meillä kylässä, ja katto sitä neekeriä, kato ulkomualainen. Joo, että näin. Veksi, jos pitää paikansa, että sä teet lauluja, ihmisille, jotka eivät ole tyhmiä, jotka eivät ole rasisteja, ainakin sä toivoisit, niin
Teetkö kuitenkin lauluja ihmisille, jotka juovat tavallista enemmän alkoholia? Tehän on tyhmiä eikä rasistia. Ei, näin, sen takia mä sanoin niin harkitusti. Pitääkö paikkansa? Suurin osa niistä suomalaisista, jotka häntä kuuntelee, juovat tavallista enemmän. Joo. Niin tekijätkin. Menetsä Irvin laulamaan Renturuusu? Musta olisi sopiva sauma siihen lauluun nyt. Joo, teemme, otta se, teemme näin. Kiitos. Joo, ja sitten helikopteri odottaa. Hyvää keikkaa. Okay. Saapulta Horsman, se rentun ruusu on, ruusu on. Sen poimin tuolta maantien ojasta. Saapulta Horsman, se rentun ruusu on, ruusu on. Mun juoppolalli tuli pojasta. Olen viikon ollut tiettömällä tiellä. Rapakosta krapulassa heräsin. Eivät ruusut kuki eikä tuoksu siellä. Yhden horsman mukaan keräsin. Sinne maantien ojaan viimein taju sammui. Niin kuin sika röhki kura vedessä. Sitti sontiainen pörräs lehmä ammui. Paluu arkeen oli edessä. Mutta saatulta Horsman, se rennun ruusu on. Sen poimin tuolta maantien ojasta. Saatulta Horsman, se rennun ruusu on. Kun juoppolalli tuli pojasta. Tämä Horsman kukka on kuin antajansa. Rikka ruoho elon yrtti tarhassa. Voiko muuta tuoda renttu reissultansa? Portoiltuaan kauan harhassa. Tämän lahjan annan silti sydämestä. Niin kuin anteeks pyynnän katumuksenkin. Pian se kuvistuu, ei se mallia kossa kestä. Niin käy joka lupauksenkin. Mutta saatulta Horsman, se lennun ruusu on. Sen voimin tuolta maantien ojasta. Saatulta Horsman, se lennun ruusu on. Tervetuloa takaisin. Istutaan täällä muusikoiden kanssa ja jutellaan. Meidän muusikko. No, sanoin tajien kanssa ja puhutaan niin vaikeista asioista kuin ironiasta muun muassa äsken. Olisiko mahdollista tehdä laulu esimerkiksi rattijuoposta? Siinä olisi kiva kertosää, jossa lapsi jää alle, mutta onneksi pollarit ei saa kiinni. Ja Irvin laulaisi, sitten tulisi valtava hitti. Se olisi varmana. Joo. Joo, se on tehty. Ja muista aina liikenteessä, Hannu Karpo pyörii ees. Jatku. Nasta lautaan, Hannu hautaan. Se on turva verran. Mutta jos sä tekisit sen ja Irvin laulaisi sen, niin luuletko, että se otettaisiin vakavasti? Lapsia jäisi alle niin. Ei vaan, että se otettaisiin vakavasti. Ei. Ei. Niin. Ei. Ne ottaisi sen tosissaan, mutta ei vakavasti. Mutta ne ottaisi tosissaan. Joo, joo. Kun puhutaan sanoittamisesta sillä tasolla, jolla te teette sitä, niin hyvin usein sekoitetaan mun mielestäni runoilija ja sanoittaja. Tehän ette ole runoilijoita, mun käsittääkseni.
Niin, no. Vai haluaisitko olla? Haluan... Ei, kyllä mä oon. Sä olet, mä osaan vaan tonkin alueen. Mitä moni on... runoilija ei osaa. Veksi. Joo, no se on tietysti, kun sitä asioita katsoo, mutta siis silloin kun tehdään laulua, niin musiikki kuitenkin sanelee ne ehdot ja säännöt, kuinka se tapahtuu, että se ei ole siinä muodossa runoa kuin... Nimenomaan, tätä mä tarkoitin. Joo. Kyllä mä osaan semmoistakin, mikä kaipaa musiikkia. Joo. Aika hyvinkin vielä. Joo. Se on sitten oltava hyvin klassillista mitallista runoutta, joka on sävellettävissä. Niin, että se melodias tulee. Ei niitä tarvi edes sävellä. Ei tarvi, mutta jos niin puhutaan runoudesta ja laulusta samaan aikaan. Kyllä, joku Lauri Viita, niin mun mielestä... Siis ne on jo melodia olemassa siinä runossa. Niin, ne säveltäjät, jotka on mennyt säveltään sitä, niin tekee kyllä aivan turhaa työtä. Joo. Se varmasti pitää paikkansa, mitä mä sanoin aikaisemmin, että sä puet sanoihin ihmisten tunteita. Tai joo, ihmisten omien ja sukulaisten. Ihmisten tunteitahan ne aina on. Joo. Mitä muuta sinne voi pukea? Pitääkö paikansa sun kohdallas, Juise? No en mä tiedä, kyllä melkein kaiken mitä mä tein, niin mä tein itsestäni. Mutta ihminenhän sinäkin oli, ikävä kyllä. Joo, joo. Mä en taltio ihmisten tunteita, vaan ihmisen. Niin joo. Siinä on aikamoinen ero, siinä että Juise tekee sisältäpäin ja sä vissiin käyt kadulla ja ehkä jopa kapakoissa katsomassa, joo, mitä tapahtuu. Joo, mutta mä sen takia siellä käy katsomassa, mitä siellä tapahtuu, kyllä mulla on oma syyni mennä kapakkaan. Niin, niin. Mutta sä nappaat sieltä kuitenkin tietysti. Tai ne, ehkä ne jää, en mä niitä nappaa, koska ihminenhän kuulee ja näkee koko ajan. Joo. Kun mä kuulen näitä lauluja tai kuuntelen näitä lauluja, mulle tulee mieleen aika hurja assosiaatio. Nämä englantilaiset jalkapallolaulut, nämä futislaulut. You'll never walk alone, laulaa liverpoolilaiset. Ette koskaan kulje yksin. Valtavasti piilossa olevia, mutta erittäin voimakkaita tunteita yksinäisiä ihmisiä suurin osa. Ja jotain yhdistää niitä. Onko tämä sama ilmiö? Kyllä varmaan. Iskelmä parhaimmillaan tekee semmoisen joukkotunteen, totta kai. En mä tiedä, tekeekö se parhaimmillaan joukkotunteen. Tai silloin se on menestyvimmillään. Mä oon aina yrittänyt välttää tuollaisia joukkotunteita. Mä loppuaikana, kun keikoilla käytiin 86, oltiin niin jumalattoman suosittuja, että niinku, siinä oli jotain semmoista tämmöisen fasismin massapsykologian piirteitä. Siis mä löysin niinku lavan alta, tuossa lavan etureuna. Siinä oli pientä tappelunnujakkaa koko ajan. Äijä vaan, niinku viisi riviä pelkkiä helvetin rumia jätkiä, sitten viisi riviä rumia naisia, sit tuli vasta ne älykkään näköiset ihmiset. Keikka oli ohi, me katseltiin, mitä siinä on tapahtunut. Se oli spermaa. Ja oli pelkkiä jätkiä siinä edessä. Joko ne on vuotanut itsestään tai vetänyt käteen niinku siinä. Siis mä pelkäsin todella, että ei jumalauta. Sitten Saksan paimen korja siellä alueen ympärillä niinku ja teräsverkko. Laula sinne sitten syksyn sävellä. Suosiohan tietysti, silloin kun se on suurimmillaan, niin aiheuttaa ton aina. On se sitten... Niin, mutta sitten pitäisi, niinku, mä ainakin päätin, että nyt mä lähden saatan, että ei mun ole pakko katella. Sinä et ole esiintyjä. Selvästi et pelkää sitä ilmiötä kuitenkaan. Sä päinvastoin teet melkein lauluja juuri niitä, niille vaan. Hyvin ristiriitainen asia sikäli, että mä toimin levyyhtiön palveluksessa, niin, joka elää sillä, että se myy levyjä. Joo. Ja ellei siinä levyyhtiössä ole suosittuja levyjä, joita myydään, niin se ei ole kauan levyyhtiö. Totta kai. Valiokin myy maitoa koko ajan, vaikka tiedetään, että se ei ole niin helvetin terveellistä. Minäkin toimin levyyhtiön palveluksessa, mutta niitä levyjä ei myydä, niitä ostetaan. Joo. Niin, siis se pitää paikkaansa, että vaikka totta kai... Meillä on vähittäiskaupan palveluksia. Sen täytyy olla kaupallinen. Me myydään ja sieltä vähittäiskaupasta ostetaan. Myyminen tarkoittaa sitä, että sä tyrkytät jotain. Ei, minä tyrkytän. Tämä on jokaisen henkilökohtainen valinta, kun minulle levy ostetaan. Joo. Mm-hmm. Sen täytyy olla kaupallinen tietysti, me myönnämme sen. Mutta silti sä olet sellaisessa asemassa, että sä pysyt kyllä valitsemaan, mitä sä teet.
Joo, ei kukaan pakota. Ei sun tarvitse tehdä paskaa. Joo, ei kukaan pakota mua tekemään mitään. Niin, joo. Keitä ovat Irvinin yleisö? Pystytkö sanomaan? Irvin valitettavasti joutui lähtemään. Oltaisiin voitu kysyä häneltä, mutta keitä ne ovat? Keitä suomalaisia istuu, koska keikkapaikat enimmäkseen hänellä on kapakoita. Niin. Keitä istuu illalla kapakassa. Ne on hänen yleisö. Levyn ostajat on varmaan laajempi piiri kuin keikkayleisö. Todennäköisesti. Iältään on se nuoria vanhoja. Se on koko kirjo, joka kapakkaan pääsee sisään, riippuen portsarista, ketä se päästää sinne. Joo, ja levy ja lasten toivekonsertissa varmaan Renturuusu on suosituimpia. Niin, ja eläkeläisten hipoissa. Niin, no sinne se sopiikin. Joo, totta kai. Te molemmat teette hyvin kaupunkilaislauluja, siis urbaanilauluja, eikä agraarilauluja. Pitääkö paikkansa? Niin, no ennen kuin mä tulin tänne, niin Maitotonkka on nähnyt viimeksi 30 vuotta sitten. Niin. En mä tiennyt, että niitä käytetään tuhkakuvia. Ja Veksi on vissiin ihan paljon jalkainen. Mä oon luullut tähän saakka, niin kuin, että maalaiset laittaa maitonsa tuhkakuvia. Mä olen viettänyt yhden kesän maalla joskus pikkupoikana ja en viihtynyt, että mä en tosin pikkukaupunkissa asunut nuoruuteen, mutta en mä tunne maalaisen ympäristöä niin hyvin. Niin. Mutta sä varmasti tajuat, mitä... Sitä paitsi kohtaa olemassakaan enää maalaisen. Niin. Mutta sä varmasti tajuat, mitä mä epätoivoisesti ajan takaa tässä. No, että tää yleisö on maalta tullut kaupunkiin. 60-luvun, se ensin sodan jälkeinen muuttoaalto ja sitten 60-luvun suuri muuttoaalto. Sehän on maaltapako, josta varmaan, mulla ole tilastoja paljon kuin Helsinki on esimerkiksi viimeisen 20 vuoden aikaan paljon, kun tänne on muuttanut maalaisia, mutta joo, paljon. Joo, ja Hesassa kauhean haluat perkeleen, noin mutakunnat tulee tuolta maalta viemään asuntoja työpaikat. No. Ne on tyhjillään siellä, ne vois nyt lähettää sen. Yksi syy, miksi sä oot niin suosittu, Juuso, on se, että sä kirroilet ne paljon. En mä nyt niin paljon kirjoita. Ei, mutta se on sama ilmiö kuin Irvin, joka puhuu totta. Puhuu niin kuin kaikki muutkin. Tai ei, no, totta oli väärä sana, koska mä olen eri mieltä, mutta se puhuu rehellisesti, sanotaan niin. Niin. Sano yksi. Niin. Niin, sano yksi. Mikä? Sivistys sano. Hetkinen, mitä niitä oli A? Kerro, mitä se on sitten. Mä oon vasta A:ssa menossa tässä sivistysnäkirjassa. Agrologi. Aha. Hyvä. Mutta voitko sanoa mitään muuta tästä Irvinin yleisöstä, jonka sä tunnet niin erittäin? No, mä oletan tuntevani. Mä en ole keikoilla onneksi joudu siellä istumaan niin usein, missä hän on. Siellä on mitään helvetin ikävä istua, se on niin kauhean meteli ja epämiellyttävä. Mutta luultavasti se on juuri sitä yleisöä, joka on muuttanut maalta kaupunkeihin eikä viihdy täällä, joiden olohuone on paikallinen groove. Eli niillä on paha olla? Luultavasti. Ja Irvin kiroilee niiden puolesta. Mm. Tää kävi niin helposti. Irvin antaa niille yhden puolen tunnin tai 3 vartin huumelatauksen, että ne jaksaa paremmin. Joo. Rauhoittavan lääkki. Niin. Niin, vähän valiumia niille. Ne jaksaa mennä duuniin maanantaina. Joo. Jos ne menee duuniin, ne jotka menee. Kenelle sä kirjoitat, paitsi itsellesi? En mä oikeastaan osaa sanoa. Niin kuin, ei niillä ikinä ole semmoista kohdetta. En mä ajattele, niin kuin, että ahaa, tää menee nyt tolle ja tää tolle ja tää tolle. Nyt niin kuin, tarvitaan 65-vuotias rattijuoppo, jolle tää on osoitettu. Tää seuraava biisi onkin sitten kaikille 27-vuotiaille juuri merkonomiksi valmistuneille. En mä osaa ajatella sitä. Koetat tommosia 50-vuotiaita yksinhuoltajia seuraavan kerran. Erityisesti mua kiinnostaa noin lähellä 30 olevat miespuoliset teologian opiskelijat. Se on hyvä ryhmä. Ihan totta, ne on eniten kiinnostunut musta. Ne on niinku tosi innostuneita, ne analysoi mun tekstejä. Kohta varmaan väitellään tohtoriksi. Teologian tohtoriksi mun teksteillä, saatana. Ja niillä on vaan se paha puoli, että aina kun mä sanon hän, niin se tarkoittaa Jumalaa. Ja sit kun mä sanon nyt, mitä toi hän sammuu, no se ei tarkoita. Viime yönä ennen kahta saapui hän. Aha, ilmestyi 2 aikaa viime yönä. Jeesus tuli paikalle. Ole mulle vähän aikaa hän. Hän häpeä sanon eessä viinakaupan tii. Sä korostat sitä niin paljon, että hän sanat, sen tulee iso kirja, niin aloittaa näin.
Se voi olla, no kun ei tunne kirjaimia. Eikö se ole kirjanoppineita, ei no? Ei. Mut Veksi tekee tilauksesta tavallaan, se teet tietylle laulajalle. No en mä tiedä, siis teenkö mä tilauksesta kenelle, niille ostajille vai? Mä teen herra Hammarbergille lauluja. Joo. Myös muille, mutta silloin kun sen ilmeisesti puhut hänen lauluistaan. Niin kyllä puhut, hänen, hänen lauluistaan, joo. Niin tota, mun mielestä lähinnä mä pyrin tekemään semmoisia, jotka tuntuu hänen suussaan uskottavilta. Just. Se on se. Se on tarkkaa käsityötä loppujen lopuksi. No joo, en mä ole oppinut sitä millään muulla kalla tekee kuin käsi. En mä tiedä, toisaalta Irvin ja minä ollaan sen verran huonoja lauleja, että kyllä meille tommonen sarjatyö sopii oikeastaan paljon paremmin. Yksi melodia on päässä, niin ei sinne enää enempää juuri mahdollista. Juise ei pysty laulamaan tänään, jos on koskaan pystynytkään, en tiedä. Mutta kun äsken tuli puhe laulusta Syksyn sävel, joka on mielettömän kaunis laulu ja Juisen parhaita, niin jos sopii, ja tuskin sulle enää voi olla mitään sitä vastaan, niin Sakari laulaa sen meille nyt. Muistakaa se A-molli. Katu täyttyy askelista, elämät on kuolemista. Pane käsi käteen, ollaan hiljaa. Pyydä minut aamu teille, anna vettä kuihtuneelle. Nyt on elokuu ja minä olen hiljaa. En ilosta itke, en surusta itke, jos itke, niin itke muuten vaan. Ja muualla on, ennen kuin huomaatkaan. Häntä rakasti paljon, sua rakastan ehkä enemmän. Olen mulle vähän aikaa. Ota minut sinun uniin, vaikka nousen toisiin juniin. Nyt on elokakuu ja minusta näkee sen. Kun tulen kiinni sinuun, Jumalatkin uskoo minuun, vaikka itse aina uskoen. En ilosta itke, en suusta itke, jos itke, niin itke muuten vaan. Ja muualla on, ennen kuin huomataan. Häntä rakastin paljon, sua rakastan ehkä enemmän. Olen mulle vähän aikaa hän. Rakastin paljon,
sua rakastan, ehkä enemmän. Ole mulle vähän aikaa. Siinä oli kanssa laulu, joka oli varmasti tehty tiiviissä yhteistyössä Oy Alko AB:n kanssa. Kiitos Juise. Kiitos. Mä kirjoitin sen englannista. Ai ja. Kiitos Veksi. Kiitos Irvin, missä saatat olemaankaan. Ensi kerralla meillä ei ole hän, mutta meillä on Mikko Juva, joka varmasti puhuu hänestä. Kahden viikon kuluttua, näkemiin.